huomenta kaikille ja tervetuloa Assetsin webinaariin. Ja tänään meillä webinaarin aiheena on ajankohtaiskatsaus vastuusraportointiin ja lainsäädäntöön. Eli tämä on niin lyhyt, tiivis katsaus siitä, että mitä vastuuraportoinnissa ja siihen liittyvässä lainsäädännössä on tapahtunut sitten viime kevään. Ja myöskin vähän sitä, että miten yritysten kannattaisi toimia tässä kaiken epävarmuuden keskellä. Ja on tosiaan Teemu Jaatinen Assetsin vastuullisuuspalveluista. Ja meillä on varmasti myös uusia webinaarivierailijoita tänään, jotka ei välttämättä Assetsia tunne niin hyvin, joten otetaan alkuun tämmöinen pieni yleisesittely. Eli Assets tosiaan on Suomen ja Pohjoismaiden johtava talous- ja palkkahallinnon ohjelmisto ja palvelutoimittaja. Sen lisäksi meillä on HR- ja rekrytointipalveluja ja advisory-palveluyksikkö, jota minä myös edustan. Ja meillä on Suomessa 830 työntekijää, palvellaan noin 6000 asiakasta hyvin eri kokoluokissa, eri toimialoilla, startupista pörssiyhtiöihin. Ja kansainvälisesti Assets-konserni toimii 6 maassa, 4 Pohjoismaassa ja UK:ssa ja Irlannissa yhteensä 9000 työntekijää, yli 100 000 asiakasta. Eli ollaan myös Euroopan tasolla suuri toimija. Meidän advisory-palvelut muodostuu oikeastaan 3 palvelukokonaisuudesta. Eli meillä on CFO-palvelut, missä me tarjotaan asiantuntijoita erilaisiin talouden interim-rooleihin ja tehdään tällaisia talouden ja taloudellisen raportoinnin kehitys- ja konsultointiprojekteja. Sitten on yritysverotuksen ja liikejuridiikan palvelut ja vastuullisuuspalvelut, joita minä edustan. Ja vastuuspalveluissa jakautuu neljään eri tarjoamaan. Eli tehdään erilaisia palveluita päästölaskentaan liittyen, vastuuraportointiin, sen kehittämiseen, vastuuraportoinnin käynnistämiseen, riskien hallinnaan, vaatimusten mukaisuuteen ja sitten erilaisia konsultointi- ja koulutuskokonaisuuksia asiakkaiden räätälöityjen tarpeiden mukaan. Ja sitten päästään tuohon varsinaiseen päivän aiheeseen, eli vastuullisuus- ja kestävyyslainsäädäntöön ja raportointiin. Ja niin kuin TV-sarjoissakin yleensä jaksot alkaa vähän sellaisella recapilla, että mitä on tapahtunut aikaisemmissa jaksoissa, niin muistellaan tässä hetki menneitä ja katsotaan, miten on tultu tähän tilanteeseen, missä ollaan nyt. Eli edellisellä EU-parlamenttikaudella komissio jo läpi sen Green Dealin, eli Euroopan vihreän kehityksen ohjelman, mikä on sen suuri lainsäädäntökokonaisuus. Ja tavoitteena oli edistää EUn vihreää siirtymää ja varmistaa, että EU saavuttaa noin Pariisin ilmastosopimuksen mukaiset tavoitteet. Ja tähän Green Dealiin kuuluu hyvin laaja paketti erilaista lainsäädäntöä ja myöskin rahoitustarjoama. Tarkoituksena oli luoda vähän yrityksille keppi ja porkkana. Eli keppi on lainsäädännöllinen pakko tietynlaiseen toimintaan, siitä raportointiin, ja keppinä oli vähän tällainen vihreän rahoituksen viitekehys ja kokonaisuus, jolloin yrityksillä olisi tarjolla myös kilpailukykyisellä hinnalla rahoitusta vihreätä siirtymää edistäviin hankkeisiin. Ja tässä tietysti yksi keskeinen komponentti oli tuo kestävyysraportointidirektiivi eli CSRD, mistä me tietysti ehkä eniten keskustellaan tänään. Ja
Yrityksessä paljon puhuttiin niin kuin vastuullisuuden sääntely-tsunamista, regulaatio-tsunamista tämän Green Dealin yhteydessä, ja se on ihan hyvin kuvaava termi. Eli tosiaan hyvin lyhyellä niin aikajänteellä tuotiin iso määrä todella vaativia lainsäädäntökokonaisuuksia. Ja tietysti tässä on ehkä keskeisimmät näistä, ja tällä lisäksi oli paljon olemassa olevaa regulaatiota ja myös raportointivaatimuksia, mitkä usein oli toimialakohtaisia. Ja näistä ehkä tosiaan on merkittävimmät, mitkä koskee laajinta joukkoa suomalaisiakin yrityksiä, niin on tuo kestävyysraportointidirektiivi, CSRD, yritysvastuudirektiivi, CS3D tai CSDDD, kumpaa niin me käytetäänkään, EU-taksonomia-asetus ja sitten EUDR eli metsäkatoasetus. Sitten on tietysti hiilirajamekanismi, mikä on hyvin merkittävä tietyn toimialan yrityksille, mutta ei ehkä koske kuitenkaan niin suurta joukkoa. Ja tänään keskitytään päästöön CSRD:hen, mutta myöskin niin katsotaan hieman, miten toi Omnibus vaikuttaa tuohon CS3D:hen, taksonomia-asetukseen ja metsäkatoasetukseen. Ja sitten päästään tuohon paljon otsikossa olevaan Omnibus-ehdotukseen. Et vaikka tuosta Omnibusista tulee helposti mieleen ensimmäisenä punaiset kaksikerrokset pussit, niin Omnibussa kuitenkin kyse niin Euroopan unionin laajasta säädöspaketista, eli vähän niin kuin puhutaan Omnibus-kokonaisuudesta, joka on virallisesti nimeltään Environmental Omnibus. Ja sen tarkoituksena on yksinkertaistaa ja keventää EUn ympäristölainsäädäntöön liittyvää sääntelytaakkaa. Ja alkuperäinen tavoite oli poistaa erilaisten regulaatioiden päällekkäisyyksiä ja sitten myöskin vähän virtaviivaistaa tiettyjä vaatimuksia, mitkä sitten ehdittiin havaitsemaan, että ne ei ehkä käytännössä ole niin toimivia kuin millaiseksi ne oli suunniteltu. Ja tuo Omnibus piti sisällään muutoksia useisiin säännöksiin, kestävyysraportointidirektiiviin, yritysvastuudirektiiviin, taksonomia-asetukseen, hiilirajamekanismiin, myös metsäkatoasetukseen ja myös viherväitedirektiiviin, missä nyt on viimeisimpänä ehdotettu sen kumoamista kokonaan. Siitä ei päätöksiä ole tehty, mutta se varmaan tulee olemaan keskusteluissa myös se. Ja tuo komission Omnibus 1-paketti käsittää 2 erillistä lainsäädäntöehdotusta CSRD:n osalta, eli niin sanotus Stop the Clock, eli lykkääntymisdirektiivi, mikä on astunut voimaan ja tuonut lisäaikaa yritysten raportointiin, ja sitten soveltamisala ja sisältömuutosdirektiivi. Ja nuo ehdotukset on toimittu Euroopan parlamentin ja neuvoston käsiteltäväksi ja hyväksyttäväksi. Ja tosiaan tuo Stop the Clock on jo hyväksytty kummassakin EU-elimessä. Ja mitkä nuo keskeisimmät Omnibuksen sisältämät muutosehdotukset kestävyysraportointidirektiiviin ja sitä kautta tietysti kestävyys- ja vastuuraportointiin, niin merkittävin on tietysti tuo suuryrityksen raja-arvojen muutos. Vanhat raja-arvot oli 250 työntekijää, liikevaihto 50 miljoonaa, taseen loppusumma on 25 miljoonaa, eli kun 2 näistä 3 täyttyy, niin tulkitaan suuryritykseksi, joka kuuluu sitten soveltamisalaan. Niin nyt tämä raja-arvo ollaan muuttamassa, ja se Omnibusin ehdotus oli, että liikevaihto ja tase rajat pysyy, mutta työntekijöiden määrä nousisi 1000 työntekijään. Mikä tarkoittaa sitä, että ei vähän eri arvioiden mukaan, mutta noin 80% nykyisellään sääntelyn piirissä olevista yrityksistä jäisi siitä pois. Ja myös mikä on olennainen muutos, niin myöskin listatut PK-yritykset suljettaisiin kokonaan pois soveltamisalasta
Eli jäljelle jäi niin kuin aidosti myös listatuista yhtiöistä, vaan todella suuret. Ja muille komissio suosittelee niin tästä vapaaehtoista VSME-raportointia VSME-standardin mukaan. Ja on selvästi se, että ensimmäisen aallon yritykset, ne jotka nyt on keväällä 2025 raportoinut vuodesta 2024, niin edelleen jatkaa raportointia. Ja näille muille niin sanotuille toisen ja kolmannen aallon yrityksille niin tuli 2 vuoden lykkäys vuoteen 2028 asti. Ja tämän raja-arvojen muutoksen ja sitten on tämän niin lykkäyksen lisäksi niin keskeinen muutos on näiden ESR-standardien eli niin kestävyysraportointistandardien, mitkä määrittelee sen raportoinnin sisällön, niiden karsiminen. Eli siellä tulisi muutoksen jälkeen olemaan niin vähemmän raportoitavia datapisteitä, pieniltä kumppaneilta tietojen pyytäminen olisi vapaaehtoista ja myöskin niin pieniltä kumppaneilta saisi pyytää vain VSME-standardin mukaisia tietoja. Ja myöskin noin toimialakohtaisia standardeja ei tulisi. Eli aidosti sen jälkeen olisi vähän sellainen kuin yhden koon kenkä, eli kaikille suurille yrityksille toimialasta riippumatta tietyt samat standardit, mitkä pohjautuisi nykyisiin ESR-standardeihin, mutta olisi niitä suppeammat. Ja mikä on myös merkittävä muutos, olisi niin poistetaan tuo niin velvollisuus ottaa käyttöön kohtuullisen varmuuden vaatimus kestävyysraportoinnin varmentamiseen liittyen. Eli tällä hetkellä CSRD edellyttää kaikilta raportoijilta pakollista riippumattoman osapuolen suorittamaa varmennusta se kestävyysraportoinnille, mutta tällä hetkellä se on niin sanottu limited assurance-taso, mitä vaaditaan, mikä on ollut vähän niin kuin sellainen standardi kestävyys- ja vastuuraportoinnin varmentamisessa aikaisemminkin. Ja tuon kohtuullisen varmuuden taso on käytännössä sama, mitä tilintarkastajat käyttää tilinpäätöksen tarkastamisessa. Eli tuo on käytännössä niin merkittävä muutos yrityksille ja ehkä niin aidosti myöskin tavallaan sitä taakkaa ja kustannuksia vähentää. Ja tuossa vielä vähän kuvanakin tuo muutos, eli käytännössä tosiaan niin tuolla 2 vuotta lisäaikaa, milloin jotain uusia vaatimuksia, jotka on aikaisemmin voinut siirtymäsäännöksen perusteella jättää raportoinnista pois, niin ei sovelleta. Eli aidosti niin 2 vuotta lisää aikaa yrityksille, jotka eivät vielä ole raportoineet, niin työstää raportointiaan. Ja tietysti tässä on vähän tämmöinen epäreilu tilanne, että ne yritykset, jotka siinä ensimmäisessä aallossa on jo raportoinut, tai sinällään ei niille tuonut helpotusta. Ja toi vielä hieman epäselvää, että mitä nuo sisällölliset muutokset ESR-standardeihin, että missä vaiheessa yritykset voi niitä alkaa soveltamaan, jolloin niin edelleenkin niin tuo epävarmuus tämän Omnibusin ympärille pysyy. Ja tosiaan aikataulu on nyt niin, että ensi viikolla Euroopan parlamentin pitäisi mahdollisesti päättää ensimmäisestä Omnibus-paketista. Eli noin julkistut aikataulut on 13. lokakuuta, niin EU:n oikeudellisten asioiden valiokunta äänestää niin kuin ensimmäisten CSRD- ja CS3D koskevasta merkittävästä uudistuksesta. Ja jos se uudistus hyväksytään, niin menee parlamentin täysistunnon äänestykseen sitten seuraavalla viikolla, eli 20.10. alkavalla viikolla. Ja toinen soveltamisalan supistaminen on mielenkiintoinen kysymys, koska tällä hetkellä tosiaan ne raja-arvot on 250 työntekijää ja sitten nuo pienet liikevaihto- ja taseen loppusummarajat. Kyllä sen Omnibusin ehdotuksen niin liikevaihto- ja taserajat pysyisivät samana, mutta työntekijöiden määrän raja-arvo nousisi 1000. Euroopan keskuspankki on ottanut kantaa, että sen työntekijämäärän rajan pitäisi olla 500 työntekijää, joka olisi linjassa nykyisen NFRD-direktiivin kanssa.
Eli tietysti suuret pörssiyhtiöt, pankit, vakuutusyhtiöt joutuu nykyisenkin raportoimaan tiettyjä ei-taloudellisia tietoja tilinpäätöksessään, ja siinä se työntekijäraja on 500 henkeä, jolloin niin kuin EKP näkisi, että se olisi linjakasta ja perusteltua, ja myöskin niin toisi jatkumon siihen aikaisempaan raportointiin. Lisäksi, että EU-parlamentin raportoijan on tuonut kantaluonnoksen, jossa työntekijä rajaisi 3000 työntekijää ja liikevaihto rajaisi 450 miljoonaa euroa, mikä käytännössä tarkoittaisi sitä, että noin 6% niistä yrityksistä EU-tasolla, ketkä tällä hetkellä kuuluu soveltamisalan piiriin, niin jäisi siihen, eli 94% putoaisi pois. Et puhutaan nyt todella suurista yrityksistä tuossa vaiheessa. Ja EU-parlamentin suurin ryhmä EPP on nyt esittänyt vähän kuin 2 kompromissipakettia. Eli toinen on missä 1000 työntekijän raja, 450 miljoonaa liikevaihtoa. Ja sitä on estetty niin, että mikäli se saadaan tällä niin nykyisellä vähän niin kuin komission hallituspohjalla läpi, niin noihin suostutaan. Ja toinen kompromissipaketti on, mitä on tarjottu sitten näille niin laitaoikeiston ryhmille, eli 1750 työntekijää ja 450 miljoonaa. Eli tässä on puhunut vähän kiristystilanteesta, mutta että EPP nyt niin kuin on laskenut, että he saa tahtomansa läpi joko tavallaan nykyisellä komission enemmistöllä tai parlamentin enemmistöllä, tai sitten tavallaan enemmistö haetaan sieltä laitaoikeistosta, ja sitten lopputuloksena on korkeammat rajat kuin mitä nykyinen komissio haluaisi. Ja tosiaan näillä on tietysti iso vaikutus nykyisiin raportoijiin, mutta myös kaikkiin niihin, ketkä mahdollisesti kuuluu tähän soveltamisalan piiriin. Joten epävarmuus jatkuu tässä vielä ainakin tämän syksyn ajan. Ja sitten on yritysvastuudirektiiviin liittyvät keskeiset omnibusehdotukset. Eli muistuksena niille, kelle nämä kaikki aakkosyhdistelmät ei välttämättä soita kelloja, niin tosiaan tuo yritysvastuudirektiivi oli direktiivi, jonka tarkoituksena oli saada yritykset tunnistamaan ja hallitsemaan ihmisoikeus- ja ympäristöriskejä liiketoiminnassa ja arvoketjussa. Ja se edellytti yrityksiltä sitä huolellisuusprosessia, jossa tunnistetaan mahdolliset kielteiset vaikutukset ja ryhdytään toimimaan niiden torjumiseksi ja lieventämiseksi. Eli tämä oli hyvin myöskin vaadittavilta toimenpiteiltään laaja vaatimuskokonaisuus. Ja Omnibus nyt ehdottaa vuoden lykkäystä voimaan astumiseen. Lisäksi sitä, että huolellisuusvelvoite koskisi vain suoria liikekumppaneita eikä koko arvoketjua. Alun perin CS3D-idea oli, että yritys joutuisi sen saman huolellisuusvelvoitteensa ulottamaan koko arvoketjuun. Ja nyt sitä yritetään rajata vain suoriin liikekumppaneihin, mikä tietysti tuo hyvin paljon ongelmia sitten lain hyödyllisyyden kannalta. Sitten on huolellisuusprosessin arviointi pitäisi tehdä vain 5 vuoden välein, kun alkuperäisessä ehdotuksessa oli direktiivisesti 1 vuosi. Ja myöskin velvollisuus sopimussuhteen päättämiseen poistuisi, mikäli havaitaan rikkomuksia. Ja ne, mitkä on eniten ehkä tällaista vastustusta CS3D liittyen aiheuttanut, ne on vahingonkorvausvastuu ja järjestöjen ryhmäkanneoikeus, mitkä olisi nyt Omnibusin myötä poistumassa tästä. Ja toinen on seuraamusmaksun enimmäismäärä alaraja. Eli se oli aikaisemmin alaraja oli 5% globaalista liikevaihdosta, että se poistettaisiin. EU-taksonomiaan liittyen, eli EU-taksonomia oli tämä Euroopan unionin luokittelujärjestelmä, jolla luokitellaan ympäristön kannalta kestävät taloudelliset toiminnot.
tunnistetaan ja luokitellaan ne, jolloin pystytään sitten myöskin tätä rahoitusta kohdentamaan vihreää siirtymää edistäville toiminnoille. Ja Omnibus vaikuttaisi tähänkin, eli myös tämä on linkitty CSRD- ja soveltamisalaan, jolloin myös EU-taksonomian raportointivelvollisuuden piiriin kuuluvien yritysten määrä pienenisi. Datapisteistä poistuisi noin 70%. Ja ei olisi pakko enää raportoida sellaista liiketoiminnasta, jonka osuus on alle 10%, joko liikevaihdosta, pääomamenoista tai kokonaisvaroista. Ja myöskin osa näistä do no significant harm-kriteereistä yksinkertaistettaisiin. Ja tässä on tietysti niin kuin monissa muissakin näissä eri Omnibus-ehdotuksissa niin on paljon myös hyviä esityksiä, mistä taksonomian vaatimukset ei ole välttämättä ollut kauhean helpoimpia toteuttaa, ja se sen tavallaan saman tavoitteen pystyisi myöskin hieman kevyemmin saavuttamaan. Mutta tietysti nämä ehdotut muutokset tähän, niin käytännössä vesittäisi tuon taksonomian raportoinnin, jolloin sitten tavallaan se, että mihin sitä on alun perin ajateltu hyödyntää, niin se veisi ehkä tavallaan sen pointin kokonaan sitä pois. Ja sitten EUn metsäkatoasetus, jonka tietysti tarkoituksena alun perin on vähentää maailmanlaajuista metsäkatoa. Ja sen asetuksen piiriin on kuulunut kaikki sellaisien tuotteiden valmistaminen, myyminen, maahantuonti, jotka sisältää jotakin listan raaka-aineista, nautaeläimiä, kaakaoa, kahvia, öljypalmua, kumia, sojaa, puuta. Eli koskee tosi suurta joukkoa myös suomalaisia yrityksiä. Niin tämä metsäkatoasetuksen voimaantulo lykättiin jo kerran vuodella, eli se nyt on 30. joulukuuta tänä vuonna. Ja nyt tämän komissio on esittänyt 1 vuoden lykkäämistä tälle voimaantulolle, ja virallinen syy on tietotekniset haasteet. Lisäksi myöskin siihen riskiluokitukseen ollaan tuomassa muutoksia, eli vähän tämmöinen ei-riskiä luokitus, johon pystytään sitten paljon maita lyömään sinne, eli tietyllä tavalla muutoksia, mitkä sitten vesittää myös tämän alkuperäistä tavoitetta. Ja tietysti aina kun lukee Omnibusista ja etenkin sen ympärillä käytävästä väännöstä ja keskustelusta, niin heräsi kysymystä, että minkä takia tämä on tuotu. Et tietysti viralliset selitykset on se, että on tavoitteena yksinkertaistaa tätä kokonaisuutta, poistaa päällekkäisyyksiä, ja paljon puhuttu siitä, että tämä on kilpailukykytekijä. Eli myöskin, että regulaatiota karsitaan, jotta parannetaan EU-alueen yritysten kilpailukykyä. Ja tietysti on erikoinen argumentti, koska kukaan ei vielä tiedä, mitkä tavallaan tämän lainsäädäntökokonaisuuden aiheuttamat vaikutukset on, eikä myöskään tavallaan päästy arvioimaan, tekemään minkälaista vaikutusarviointia sille, että miten tämä on toiminut, miten ollaan päästy tavoitteisiin, ajako tämä EUn tavoitteita oikeaan suuntaan, jolloin vähän lähdetään karsimaan lainsäädäntöä, mikä ei ole vielä astunut edes voimaan, ja osittain lainsäädäntöä, mikä on keskeneräistä. Ja tuolla on myös paljon todellista tarvetta päällekkäisyyksien poistamiselle ja sille järkeistämiselle. Eli tässä kaikessa näissä lainsäädännöissä, ennen kaikkea ehkä CSRD:ssä näkyy se, että on kunnianhimon taso ollut tosi korkealla. On tuotu tosi ehkä tälle jälkidesignalle liiankin paljon tavaraa liian nopeasti samaan pakettiin. Eli ehdottomasti niin karsimiselle ja järkeistämiselle on tarve. Mutta tavallaan tämä, että Omnibusin lopputulos, mikä näyttää siltä, että mitä todennäköisesti ainakin tulee menemään läpi, niin se ei varsinaisesti ehkä järkeistä tätä kokonaisuutta. Mutta toivottavasti poistaa myös päällekkäisyyksiä ja myöskin ainakin yksittäisen lainsäädännön osalta ja vaatimusten osalta tekee sitä yrityksille helpommaksi toteuttaa. Mutta näitä tavallaan todellisia taustatekijöitä, niin yksi on liike-elämän etujärjestöjen loppaus.
etenkin öljy- ja energiateollisuus on hyvin vahvasti lopannut noita vastaan. Ja sekä niin kuin EUn sisällä, mutta myöskin EUn ulkopuolella, ennen kaikkea niin kuin Exxon Mobil on ollut otsikoissa siinä, ja myöskin Katarin valtio, ja tietenkin Katarin valtion öljy-yhtiö ennen kaikkea. Ja näissä niin kuin ennen kaikkea niin kuin syynä on ollut se, mitkä on närkästänyt yrityksiä, on tietysti se vaatimus niin kuin siirtymäsuunnitelman laatimisesta ja toteuttamisesta, eli miten nämä niin kuin yritykset varmistaa sen, että niiden liiketoiminta on Pariisin ilmastosopimuksen mukainen. Ja tietysti siellä on se 5% globaalista liikevaihdosta sanktiopykälä myös ollut mukana, mikä myös närästää yrityksiä. Eli käytännössä todella moni yritys joutuisi muuttamaan omaa liiketoimintamalliaan täyttääkseen lainsäädännön velvollisuudet. Ja tietysti myös sitten EUn poliittisen ympäristön muutos on yksi tekijä. Eli yksi syy, minkä takia näitä tuotiin nopealla aikataululla näin iso lainsäädäntökokonaisuus, näin vaativa kokonaisuus läpi, oli se, että myöskin edellinen komissio ymmärti, että kun taas vaalien jälkeen niin valtasuhteet tulee todennäköisesti muuttumaan, eli EU-valtasuhteet tulee kallistumaan vähän vielä enemmän oikeiston puolelle, ja mikäli halutaan tällaisia ympäristölainsäädäntöä ja isoja muutoksia läpi, niin ne pitää tehdä sillä vaalikaudella. Ja samaten muutokset kansainvälisessä politiikassa, etenkin Yhdysvalloissa, ESG:stä on tullut tietyissä piireissä jo kirosana, ja myöskin sen tavalla, että nämä lainsäädäntömuutokset nähdään Yhdysvalloissa tavallaan EUn yrityksenä heikentää kilpailua, heikentää yhdysvaltalaisten yritysten kilpailumahdollisuuksia EU-alueella. Ja sitten on tietysti ideologinen ero, että on sekä politiikassa että liike-elämässä paljon ihmisiä, jotka ajattelee, tai näkee nämä kestävyysasiatkin ideologisena kysymyksenä, ja siitä syntyy vastakkainasettelu. Ja osittain tietysti sitä on ruokkinut myös tällainen regulaatio-tsunami, mikä on tuotu todella nopealla aikataululla. Eli on tiedossa se, että regulaationkin osalta paljon tulee muuttumaan siitä, mitä piti tapahtua tulevaisuudessa. Ja sekä regulaation osalta on paljon epävarmuuksia, liiketoimintaympäristön osalta on paljon epävarmuuksia, jolloin sitten helppo ratkaisu olisi se, että istutaan käsien päällä ja odotellaan, että tulisi vähän selkeyttä siihen, miltä tulevaisuus näyttää, mitä kannattaa tehdä. Mutta tietysti että odottamalla asiat ei yleensä paremmaksi muutu, niin se, että mitä yleensä tehdään ennakoinnissa ja skenaariotyöskentelyssäkin, niin on tietysti hyödyllistä ajatella se, että mitä asiat mitä tulee muuttumaan, mutta ennen kaikkea hyödyllistä ajatella, että mitkä asiat ei muutu. Et siinä vaiheessa epävarmuuden keskellä, kun navigoidaan, niin tavallaan se toimii tietynlaisena majakkana, että mitkä asiat pysyy samana, minkä ympärillä voidaan rakentaa. Niin ainakin asiat, mistä voidaan olla varmoja, niin on se, että kestävyyshaasteet ei poistu minnekään. Eli ilmastonmuutos, luontokato, vesipula, vesi- ja maaperän saastuminen, ihmisoikeusongelmat, eli tavallaan kaikki ne juurisyyt, minkä takia tätäkin lainsäädäntöpakettia on alun perin kehitetty, ja niin ne ei katoa minnekään. Sitten yritystoiminnan muut kuin taloudelliset vaikutukset. Edelleenkään kaikilla yritystoiminnalla on myös muita kuin taloudellisia vaikutuksia. Ja se on jo siitä on muodostunut tietynlainen yhteisymmärrys, että yritystoimintaa pitää tarkastella myös laajemmin kuin vain eurojen kautta.
geopoliittiset riskit ja toimintaympäristön epävarmuus on varmasti pysyvä olotila ainakin niin kuin hyvin pitkään tässä lähitulevaisuudessa. Riskienhallinnan tarpeet, niin ei katoa minnekään. Ja vaikka nyt EU-alueella tässä niin kuin kestävyysregulaatiossa otetaankin takapakkia reilusti, niin jos katsotaan aikaan ennen tätä regulaatio-tsunamia, niin kestävyysregulaatio on lisääntynyt sekä EU-alueella, Suomessa, että myös niin kuin globaalisti ja tulee lisääntymään. Että vaikka EU pakittaa tässä, niin se taso, mille tullaan jäämään, on silti paljon korkeampi kuin missä oltiin muutama vuosi sitten. Ja vastaavia regulaatiohankkeita on käynnissä globaalisti ympäri maailmaa. Ja myös teknologian kehitys. Eli mitä tulee niin myöskin tällaiseen vähän niin kestävyyden raportointiin liittyvään teknologiaan, niin paljon sellaista, mitä ei ole mahdollista 2 vuotta sitten, on arkipäivää tänään. Ja teknologian kehitys tulee kiihtyvällä tahdilla myöskin niin kuin vaikuttamaan sekä niin kuin kestävyystyöhön että myöskin niin kuin raportointiin. Ja se tietenkään ei tarkoita, että kannattaa jäädä niin istua ja odottaa, että tulee joku teknologinen innovaatio, mikä niin kuin muuttaa kaiken hyväksi, vaan enemmänkin sitä, että kannattaa niin kuin teknologian hinta laskemaan, mahdollisuudet lisääntyy, eli kannattaa olla niin kuin silmät auki sen suhteen, että mitä on tarjolla, mitä pystytään tekemään tehokkaammin, järkevämmin. Ja sitten tietysti heräsi kysymystä, että miten niin sen kannattaa toimia, jos mietitään kestävyysraportointia, vastuuraportointia. Mitä voidaan tehdä, mitä kannattaa tehdä, mitä pitää tehdä. Niin muutamia sellaisia niin kuin yleisiä nostoja, niin arvon luonti korostuu nyt vastuuraportoinnissakin. Eli tässä elettiin muutama vuosi tällaista vähän niin kuin vastuullisuushypeä, jolloin niin kuin vastuullisuus oli johtoryhmän hallitusten agendalla kaikissa yrityksissä säännöllisesti ja investointeihin riitti budjettia. Nyt on ehkä palattu enemmän vähän siihen niin kuin muutaman vuosi takaperin aikaan. Eli tavallaan se hype on kuollut ja osittain hyvä niin, koska siinä oli paljon myös se epäterveitä piirteitä. Mutta tietysti myös se, että sekä niin kuin vastuuraportoinnin osalta, vastuutyön osalta, niin se pitää pystyä meidän vastuuasiantuntijoiden sekä niin kuin in-house roolissa että konsulttina pitää pystyä sen paremmin linkittämään siihen, että mitä arvoa se luo liiketoimintaan, millä tavalla se linkittyy strategiaan. Ja toinen olennaiseen keskittyminen, eli tietysti tavallaan tämä niin kuin omnibus ja regulaatiossa peruuttaminen tuo myös mahdollisuuksia siihen, että voidaan niin kuin aidosti keskittyä tekemisessä siihen, millä on se suurin vaikutus. Eli laittaa ne paukut sinne, missä oikeasti niin kuin, millä on merkitystä, millä saadaan suurin vaikutus. Ja sitten ymmärrys omasta toiminnasta, arvoketjusta, riippuvuussuhteista, ymmärrys vaikutuksista, riskeistä, mahdollisuuksista. Kun puhutaan raportoinnista, niin aika usein niin ymmärretään se niin ulkoiseksi raportoinniksi, viranomaisraportoinniksi, tilinpäätösraportoinniksi. Mutta myöskin niin liittyy kestävyyteen paljon sisäistä raportointia ja myöskin niin tarvitaan datan hankkimista ymmärryksen luomiseksi päätöksenteon tueksi. Et vaikka ei olisi tarvetta raportoida ulospäin kestävyydestä, niin silti on hyödyllistä ymmärtää, että mitkä meidän niin toiminnan vaikutukset on. Mistä meidän päästöjä syntyy, kuinka paljon, jotta myös niin tiedetään se ihan niin dataan perustuen, että kuinka merkittävästä asiasta tässä puhutaan. Ja samaten myöskin
tehokas raportointiprosessi ja tietojärjestelmien hyödyntäminen. Eli toi on niin selkeästi niin trendi, että nyt niin suuret investoinnit vastuun raportointiin, vastuullisuuteen on niin jäissä, jolloin sitten tavallaan se, että niin työpöydällä on enemmänkin se, että miten saadaan sitä raportointi niin raportoinnin oikealle paikalle, minne se kuuluukin. Eli sellaisessa tavalla vähän niin kuin lopputuotteeksi. Miten tehdään raportointiprosessista datankeruusta mahdollisimman automatisoitua sellaista, että se työllistää mahdollisimman vähän, jolloin taas se mahdollistaa tuon keskittymisen tuohon olennaiseen, eli siihen itse niin kuin tekemiseen, siihen mistä raportoidaan. Ja myöskin se, että miten hyödynnetään olemassa olevia tietojärjestelmiä mahdollisimman tehokkaasti, sekä niin kuin kustannustehokkaasti että myöskin niin kuin resurssitehokkaasti. Ja iso kysymys on myös, mikä on ilmassa, että nyt kun CSRD:n soveltamisalaa supistetaan paljon, niin miten, kenen pitää raportoida, kenen kannattaa raportoida, millä tavalla kannattaa raportoida. Että raportoidaanko ESR-standardien mukaan, vanhojen, uusien VSM:n mukaan, vanhan GRI-viitekehyksen mukaan vai jotenkin muuten. Ja tietysti tuo riippuu paljon siitä, että minkä kokoinen yritys on, mikä se kypsyystaso on, ja myöskin vähän niin kuin ne ajurit siellä takana, että kuinka vahvasti se linkittyy, se raportointi tuohon niin kuin strategiaan, liiketoimintaan, mitä riskienhallinnan näkökulmia siinä on, mitä ulkopuolisia vaatimuksia tulee. Mutta sekä kun miettiä siinä, että kannattaako raportoida, mitä pitää raportoida, niin yleensä niin kuin hyvä majakka on se, että ymmärtää se, että minkä takia me raportoidaan ja kenelle me raportoidaan. Eli kuka tarvitsee meiltä tietoa, mitä tietoa tarvitaan. Ja sitten kun siihen linkittää vielä se, että tunnistetaan niin kuin ne aidosti olennaiset vaikutukset, riskit, mahdollisuudet, niin siinä on vähän sitten se majakka, minkä avulla on helppo sitten navigoida siinä erilaisten vaatimusten ja epävarmuuden keskellä. Ja tosiaan VSM-standardista vielä, eli tosiaan kun nyt näille yrityksille, pienemmille, mitkä putoaa tästä CSRD:n soveltamisalasta pois, niin suositellaan se VSM-standardin mukaista raportointia. Eli tuo VSM on suunniteltu listaamattomille PK-yrityksille ja on vapaaehtoinen standardi. Ja se on tämmöinen yksinkertaistettu viitekehys, joka vastaisi asiakkaiden ja sitten rahoittajien tietovaatimuksiin. Ja tietysti VSM:n haaste on se, että se ei käytännössä oikein vastaa kenenkään tietotarpeisiin sellaisenaan. Mutta VSM:llä on se vahvuus, että se on standardoitu. Miettii tavallaan se, että mitkä on ollut kestävyysraportoinnin perinteisesti ne kipukohdat, niin ne on ollut tietysti vertailukelpoisuus, läpinäkyvyys ja tietynlainen luotettavuus. Että vaikka puutteellinenkin standardi, niin jos se on standardoitu, niin se tavallaan osittain vastaa näihin raportoinnin haasteisiin. Ja myöskin tämä VSM:kin toimii hyvänä lähtökohtana raportoinnille. Eli tiedetään, että tämä on se peruspalikka, ja sitten kun tiedetään, mitkä on meidän olennaiset aiheet, niin niistä voidaan kertoa sitten näitä minimivaatimuksia laajemmin. Eli hyvä lähtökohta omista puutteista riippumatta. Ja sitten on loppuun tämmöinen pieni mainospläjäys, eli tosiaan asetin vastuuspalveluissa me autetaan asiakkaita kaikenlaisissa vastuuraportoinnin haasteissa. Eli riippumatta siitä, minkä mukaan raportoidaan, jos raportoidaan
CSRD, ESRS mukaan, tehdä VSM-raportointia, GRI, tai sitten tuollaisia niin kuin Kitstalan Crespi, EcoVadis-raportointia, niin ihan sitä autetaan niin kuin näiden vaatimusten niin kuin tulkitsemisessa, itse raportoinnin tekemisessä, datan hankkimisessa, niin kuin jokaisen tarpeen räätälöidysti. Eli hyvinkin pienistä haasteista lähtien siihen, että periaatteessa meillä voidaan ulkoistaa se koko raportointi, sen laatiminen. Sitten on tietysti vastuullisuuden interim-palveluita, eli mikäli on tarvetta niin vastuusasiantuntijan, määräaikaiselle vastuusasiantuntijalle tai osa-aikaiselle vastuullisasiantuntijalle, niin meiltä löytyy ihmisiä. Päästölaskennan aloittaminen, tavoitteiden asetanta, päästölaskennan automatisointi, arvoketjuanalyysit, toimitusketjujen riskien arviointi ja riskienhallinnan kehittäminen. Ja sitten vastuuraportointi ja päästölaskennan automatisointia tukevat tietojärjestelmät. Eli on paljon niin kuin pyritty kehittämään tapoja hyödyntää Assetsin tarjoamia tietojärjestelmiä myös niin vastuuraportoinnissa. Ja sitten meillä on useimpään se johdon henkilöstön koulutuskokonaisuuksia, millä pääsee alkuun vastuullisuustyössä tai sitten pyritään tunnistamaan niitä arvonluontimahdollisuuksia, mitä vastuullisuustyö ja vastuuraportointi tarjoaa. Ja meillä on minuutti aikaa ja tuossa on tullut pari kysymystä tuolla. Ja ensimmäinen, miten lisätä raportoidun vastuullisuustiedon luotettavuutta. Ja mennään siihen standardointiin takaisin, oikeastaan raportoinnin luotettavuutta, mikä sinällään on niin keskeinen raportoinnin komponentti. Että yleensäkin näen, että on hyödytöntä raportoida niin, että tavallaan vähän niin kuin vaan raportoinnin takia. Ja sitten jos miettii niitä elementtejä, millä pystytään rakentamaan sitä vastuuraportointin luotettavuutta, niin yksinkertaisesti standardointi. Että raportoidaan jonkun viitekehyksen mukaisesti, jolloin pystytään myös niin pystyy arvioimaan, että niin kuinka laadukasta ja kattavaa tämä raportointi on. Sitten on tietysti ulkopuolinen riippumaton varmennus, mikä tietysti kaikkein pienempiin yrityksiin on kustannuskysymys ja monesti ala ei se välttämättä kauhean niin tarkoituksenmukainen, mutta ehkä se merkittävin tapa lisätä sitä luotettavuutta. Ja sitten on ehkä se helpoin tapa, eli niin raportoida avoimesti, läpinäkyvästi, tasapainoisesti. Eli raportista jää sellainen kuva, että siellä on aidosti pyritty tuomaan läpinäkyvyyttä siihen raportointiin. Yes. Hyvä, ollaan aika käytetty tehokkaasti ja kiitos kaikille osallistumisesta. Ja tosiaan tuossa on QR-koodi, joten sen kautta voi antaa palautetta, terveisiä tai kysymyksiäkin. Ja mikäli kysymyksiä tulee, niin mielellään palaan niihin sitten niin sähköpostilla tai puhelimitse. Ja tosiaan mikäli on mitään vastuullisuuteen ja vastuuraportointiin liittyviä niin haasteita, kehityskohteita, kysymyksiä, niin muuhun saa olla matalalla kynnyksellä yhteydessä. Kiitos ja hyvää viikon jatkoa kaikille.